Se vikat sanat oli, että ootteko te ihmisiä ollenkaan? Ketä me etsitään? Sä olet laittanut itsellesi oikein hirttosin mukaan valmiiksi. Mulla on oikeus puolustaa itteeni. Tää muuttui sitten murhatutkinnaksi. Mun muut se saako turpaa. Olisit ihan pimeitä, ootko huomannut? Tiedä, mitä sä ajattelet. Ei maailma ole niin kauhea. Mikko, kun sä oot hereillä tähän aikaan? Pidä kädet näkyvillä ja tuu ulos.